mä kirjoitan vielä edelleenkin tavallaan viikkokalenteriin, että menen sen mukaan ja katson, että mulla on tarpeeksi tekemistä. Mä pidän itteni jollain tavalla kiireellisenä, en liian kiireellisenä kuitenkaan, että on aikaa harrastuksiin ja on lepohetkiäkin. Just näillä ruokavaliolla ja mielekkäällä tekemisellä ja liikunnalla ja näillä tavallisilla niin kuin hyvinvointiin lisäävillä asioilla on niin kuin vaikutusta myös siihen ahdistukseen sitten ollut. Varsinkin kun voi huonommin, niin huomaa, että näihin ei ole tullut kiinnittäneeksi tarpeeksi huomioon, että on ehkä just ollut kova kiire kouluasioiden kanssa ja sitten vaan niin kuin pahtanut sitä menee ja jäänyt sitten nämä perustarpeet vähemmälle ja sitten se vaan kasaantuu tietysti se paha olo. Se on mulla työn alla se rajojen laittaminen, mutta se, että jos mulla on vaikka koulutehtäviä, niin mä lopetan sen tohon kellon aikaan tai että tänä päivänä en tee kuin tietyn määrän, että sit niin kuin vaihdon. Meidän on tommoinen hjälpparat lotiinit och sova. Så det är liksom jättestor grej för mig. Och att äta ungefär lika ofta som barnen med tre timmars mellanrum så är nog en orsak till att jag också nu för tiden mår ännu bättre än förr. Jag hade barn. Mun koira on mulle niinku suurin syy elää, että mä koen itseni tärkeäksi, koska mun pitää hänestä huolehtia. Ja samoin mulla on niin hyviä ystäviä ja äitin kanssa ollaan läheisiä, että sitä mä ajattelin, että mä en voi, heidän takia mä en voi tehdä mitään itselleni, mitään vahingoittavaa.